Tervetuloa mukaan yhteiselle tekoälymatkalle, jonka aikana tulemme tutustumaan yritysmaailman innovatiivisiin tekoälyratkaisuihin sekä oppimaan tekoälyn hyödyntämisestä työelämässä. Tulemme keskustelemaan suomalaisen tekoälyosaamisen nykytilasta ja sen tulevaisuudesta. Minun nimeni on Anna Ruohonen ja tämä on Tekoäly töissä. Hei kaikille Tekoäly töissä katsojille ja kuuntelijoille. Tämänkertaisessa jaksossa tulemme käsittelemään tekoälyä kilpailuetuna ympäristöhuollossa. Minä olen Anna Ruohonen ja tänään kanssani keskustelemassa on Hurrikaanit ympäristöhuollon toimitusjohtaja Kim Heino. Hurrikaanit on suomalainen perheyritys, joka toimii cleantech-alalla ja yksi ympäristöhuollon edelläkävijöistä. Hurrikaanit tuottaa puhtaita ratkaisuja tapahtumiin, työmaille, kiinteistöihin ja teollisuuteen. Kim, tervetuloa. Kiitos. Haluaisin aloittaa tämän meidän keskustelumme semmoisesta isommasta ja tärkeästä aiheesta, nimittäin ilmastonmuutoksen ja ympäristöongelmien kokonaisvaltaiset vaikutukset ovat yhä ilmeisempiä. Ja sinulle tämä aihe on tuttu ja Hurrikaanit ovat muun muassa tehneet työtä sen eteen, että Itämerestäkin tulisi puhtaampi. Ja Hurrikaanit kirjoittaa näin. Olemme ympäristöhuollon ammattilaisina nähneet hyvin läheltä, mitä ympäristöllemme ja Itämerelle on tapahtumassa. Olemme huolissamme. Minkälaisia havaintoja ja muutoksia niissä muutoksissa, jotka tapahtuvat, olette tehneet? No, me pyritään, siis se meidän varsinainen työhän on pitää paikkoja puhtaana, estää Itämeren likaantumasta, eli tätä normaali infran ylläpitoa, mikä voidaan ajatella sellaisena ympäristötekoina ja jokapäiväisinä ympäristötekoina. Kyllä. No mitä sitten liittyen tähän tekoälyyn? Miten tekoäly näkyy ja vaikuttaa ympäristöhuollon alalla? No se ei taida vielä tällä hetkellä kovin isosti näkyä ainakaan meidän toiminnassa, mutta se nostaa koko ajan päätä ja indikaatiota siitä, että teknisiä ratkaisuja tulee ja vaihtoehtoja ja näin. Meillä se näkyy sillä tavalla, että on erilaisia mittareita, virtausmittareita, pinnanosoittimia ja muuta, että on automatisoitu ja näin pystytään ennakoimaan jotenkin säiliöiden täyttymisiä ja niiden tyhjennyksiä. Eli sitä käsityötä ja ihmisten tekemää työtä se vähentää ja tietysti varmistaa sitä, ettei mitään vuotoja pääse tapahtumaan jossain teollisuusprosesseissa tai työmaalla tai missä tämmöisiä törmääkään sitten. Eli soveltamiskohteita on mahdollisesti aika montakin. Joo, niitähän riittää. Tässä taitaa olla niin kuin monessa asiassa vaan se oma mielikuvitus sitten rajana, että kun keksii, niin näitä pystyy kyllä sitten hyödyntämään monessakin eri paikassa. Kyllä. No Kim, sinä ja sinun tiimisi osallistuitte AI-tekoälykiihdyttämöön ja ideoitte siinä yhteydessä useita erilaisia tekoälyn käyttötapauksia. Ja erityisesti yksi niistä nousi päällimmäiseksi. Kerrotko, minkälainen tekoälyn käyttötapaus on kyseessä? No, se on tämmöinen putkistojen kuntokartoitukseen liittyvä eli kuvan tunnistamista ja tämmöistä. Eli se on hyvin työvoimaa sidottua tekemistä tällä hetkellä. Ihmiset tekee sitä, vaaditaan tarkkaa havainnointia, tutkitaan kilometritolkulla putkia, niin se on niin kuin hyvin selkeä siellä se nähdä ja havaita se, missä se hyöty on. Eli kone näkee paremmin, se pystyy oppimaan havainnoimaan, se ei väsy. Eli viemärin
tutkimuksista on kysymys. Tietysti muutkin putkistot meitä kiinnostaa, mutta me ollaan erikoistuttu sinne viemäripuolelle ja se on se, niin kuin se meidän core, mihin me keskitytään. Ja siinä alkuvaiheessa me ideoitiin niin kuin meidän ydinliiketoiminnan ulkopuolelle monenmoisia ajatuksia, mitä se voisi olla palkkahallinnossa, laskutuksessa, myynnin ennakointia ja tämmöistä. Ja sitä aina todettiin, että hei, kai se olisi paras siellä omassa ydinliiketoiminnassa olla tämä ideointi sitten, että näihin, mitä äsken mainitsin, ne on hyvin semmoisia yleismaailmallisia, universaaleja, joka firmassa maksetaan palkkaa, niin voisi kuvitella, että sinne joku isompi peluri tekee jonkun automaation ja meidän ei kannata sinne lähteä niin kuin pelaamaan, vaan tätä mitä me osataan, niin keskittyy siihen puoleen sitten. Ja me ollaan joskus aikaisemmin oltu tämmöisessä tekoälyprojektissa mukana. Siellä oli meidän lisäksi Kuopion vettä ja muutama muukin toimija, joka toimitti sitä dataa ja kehitettiin tätä toimintaa, mutta ei päästy niin sanotusti jatkoon rahoituksen suhteen ja omat voimavarat loppu, niin se jäi noin 1,5 vuotta sitten se projekti ikään kuin kesken ja sen takiakin tämä oli hyvin ilmeinen, että tämä viemäreiden kuntotutkimus olisi se, missä me mahdollisesti tullaan jatkossa tekoälyä käyttämään. Kyllä. Ja viemäreiden kuntokartoitustoiminta on kasvanut teillä palveluista eniten viimeisen 10 vuoden aikana. Niin jos nämä prosessit saa automatisoitua, niin miten iso merkitys sillä tulee olemaan teidän liiketoiminnalle? No sillä voi olla hyvinkin iso, eli niin kuin kaikki tiedetään, Suomessa työvoima on nyt kiven alla ja jos osa tästä työstä, ihmissilmän tekemästä työstä, käsin tehdystä työstä voidaan siirtää koneille, roboteille, jne, niin se helpottaa niin kuin sitä kautta. Toisaalta tämä voi tulla edullisemmaksi tuottaa loppukäyttäjälle sitten ja tietysti laatu ja tehokkuus myös, jos tässä paranee tekoälyä käyttäessä, niin se voi niin kuin, tämmöiset kuntokartoitukset voi tulla edullisemmaksi ja haluttavammaksi näin ollen tilata, ostaa se palvelu sitten, että ei näin pelätä ehkä sitä isoa hintalappua, että kun työvoimakustannukset on kovin isot niin ei niin sanotusti varmuuden vuoksi, vaikka näitä pitäisi tehdä nimenomaan varmuuden vuoksi, että joku putki ei lähde vuotamaan ja koska osataan korjata oikea-aikaisesti, niin selkeästi on havaittavissa vähän vielä säästellään sitä rahaa, että halutaan usein, niin kuin meidän kokemus on, että se olisi pitänyt kuvata ja kartoittaa jo vuosia sitten, että ollaan vähän niin kuin myöhässä monessa kohteessa. Kyllä. Ja me olemme aikaisemminkin sun kanssa keskustelleet siitä, että alalla koulutettujen teknisten asiantuntijoiden kysyntä on erityisen kova. Niin minkälaisia vaikutuksia tällaisella tekoälyratkaisulla voisi olla asiantuntijatyöhön? No voisi kuvitella, että se työ tulee, miten se sanoisi, miellyttävämmäksi tehdä. Se asiantuntija keskittyy siihen, mihin hänet on koulutettu ja niin kuin ulkoistaa tämmöistä mekaanista työtä. Eli se saattaisi tulla mielekkäämmäksi ja toisaalta kun näitä asiantuntijoita, niin mitään muutakaan työntekijöitä ei tahdo Suomessa löytää, niin pienempi määrä riittäisi tuottamaan tämän kyseisen palvelun sitten. Kyllä. Jos tämän ratkaisun jätätte tekemättä ja toteuttamatta, niin tuleeko sillä olemaan niin kuin hetken päästä jonkinlainen vaikutus teidän kilpailuetuun tai kilpailukykyyn? Siis jos jätetään tekemättä? Niin. En ole ennustaja, olen toimitusjohtaja. Todennäköisesti, jyrkkää ehkä sanotaan näin, mutta tässä on niin kuin monessa muussakin, että saattaa olla nopeat syövät hitaat. Että jos ei tässä olla mukana eturintamassa, niin joku kilpailija tulee niin sanotusti rinnalle ja ohi ja se meidän hyvä kehityskulku sitten taantuu tai näin, että pysytään
PK-sektorin firmana eikä saada sitä haluttua kasvua ja päästä niihin tulevaisuuden tavoitteisiin. Että jos vertaa siitä, mitä firma oli vuonna 1964, mitä se on nyt, niin muutokset on ollut valtavia. Että se, miten me nykyisin tehdään työtä, me saadaan keikat kännykkää meidän työntekijät, niin eihän 80-luvulla taas ollut ihan utopistista puhua tämmöisistä, että johonkin kämmenen kokoiseen laitteeseen tulee kirjalliset ohjeet, mihin saa valokuvia ja muuta. Että nyt kun tämä digitalisaatio ja muu tekniikka on niin jokapäiväistynyt, niin tässä pitää olla hereillä, että eikä tuudittautua siihen, että asiat on hyvin. Että mun mielestä ainut pysyvä asia on muutos ja siihen muutokseen pitää varautua ja siinä pitää olla valmis siihen ja mukana lähtee. Että tässä pitää moneen eri suuntaan kokeilla kepillä jäätä, että onko se tekoäly vai onko se jotain muuta, sitä en osaa sanoa, mutta tekoälyssä on kyllä paljon potentiaalia. Ja erityisesti siihen liittyen ja uusiin teknologioihin, niin jos puhutaan siitä nopeasta kehityksestä, niin miten nopeasta kehityksestä me puhumme? Eli esimerkiksi jos 5 vuoden sisällä tämän tyyppinen ratkaisu vaikka jää tekemättä, niin tarkoittaako se mahdollisesti jo sitä, että kilpailuetu siinä vaiheessa on jo menetetty? Vai mikä on se aikajana? On se mahdollista. Se mahdollista. Mä näkisin, että nyt jos puhutaan siitä viemäreiden kuntokartoituksesta ja siihen liitettävää tekoälyä, niin voi olla, että se on vain väline, että se on vähän niin kuin auto, että ei me omia autojakaan valmisteta, että niitä saa sitten kaupasta ja näin. Mutta siinä voi olla mahdollisuus, että jos me pystytään itse tuottaa sitä softaa tai tilaamalla tietysti ulkopuolisesti, itsehän me ei osata koodata, sen alan asiantuntijoita me ei olla, mutta sillä voi saada selkeätä kilpailuetua ja ikinä ei voi tietää, että mikä se oikea polku tulee olemaan. Mutta niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin moneen suuntaan pitää kokeilla sitä kepillä jäätä ja olla valmiina uusiin haasteisiin. Ja sen perusteella, mitä kerrot, niin aihe on hyvin ajankohtainen ja kuvittelisin, että myös useampi muu yritys on katsomassa samaan suuntaan. Oletteko huolissanne kilpailusta vai toivotteko enemmänkin yhteistyötä tämän kaltaisen ratkaisun osalta? No, me tutkittiin, kun tämä tekoälykiihdyttämö osallistuttiin ja tietysti ollaan nyt tutkittu, mitä tämän tyyppistä softaa ja mahdollisuuksia on olemassa. Ei sitä oikeastaan ole. Se yllätti. Mä kuvittelin, että isommilla pelureilla alkaisi olla jo valmista, koska tässä ei varsinaisesti kuvantunnistus ja tämä, mistä puhutaan, niin ole enää niin mystistä ja uutta ja ihmeellistä. Että sitä on jo tehty, mutta mitään valmista ei vielä ole. Se vähän yllätti, että mä olin tässä kiihdyttämössä mukana, kun oltiin vähän 2 vaiheella. Mun alkuajatukset oli, että hei, mitäs me tämmöistä mietitään, että tätä löytyy varmasti Amerikasta isoista pelureilta tai jostain, mutta eipä löytynyt. Itse löysin 2 eri firmaa julkisista lähteistä, siis internetistä, että ketkä tämmöistä toimittaa ja tilasin sitten testitunnukset 4 kuukautta sitten, eikä tämä sveitsiläinen toimittaja vieläkään ole niitä tunnuksia toimittanut, että ehkä sielläkin vasta otetaan alkuaskeleita, että olin yllättynyt siitä, että tätä ei vielä ole. Ja näin ollen sitten se kiinnostus heräsi uudestaan, että tämä mun alkuajatus, että tätähän on jo, niin huomasin, että eipä tätä olekaan ja meille sitä kautta kannattaa olla tässä mukana ja niin sanotusti korvat höröllä, että pystytään olemaan mukana ja ollaan siinä niin sanotusti eturintamassa sitten, että kehityksen kärjessä. Kyllä. Ja tekoälyratkaisuissa ylipäätään ja tietysti tässäkin tapauksessa laadukas data on koko sen tekemisen keskiössä. Ja teillähän sitä olisi, mutta mitä vielä te tarvitsisitte, jotta pääsette sitten eteenpäin siinä itse tekoälyratkaisun toteutuksessa? Aikaa, rahaa, rohkeutta. Niillä 3 asialla päästäisiin hyvinkin eteenpäin. Meillä on nyt ihan
käytännön tasolla korona on aiheuttanut määrättyjä hommia ja nyt korona alkaa olla taakse jäänyttää elämää, niin järjestäydytään uudelleen, paluu normaaliin arkeen, se vie meillä oman aikamme ja mä näkisin, että siellä alkaa sen jälkeen saada niin sanotusti pumppu taas pyörimään normaalisti, niin puolen vuoden päästä saattaa olla mahdollisuuksia käyttää resursseja tähän sitten enemmän ja lisää. Ja tämä tekoälykiihdyttämä oli kyllä hyvä tämän rohkeuden lisääjänä, että tämä ei olekaan niin, voisiko sanoa, utopistinen ja vaikea asia. Että tämä on ihan mahdollista PK-sektorin firmallekin lähteä tähän peliin mukaan. Et aluksi kuvittelin, että pitää olla Googlen kokoinen firma, että pystytään niin kuin tekoälyä omaa prosesseihin saamaan, mutta näinhän se asia ei missään nimessä ole. Että Suomesta löytyy paljon osaamista, mitä kuultiin tässä kiihdyttämössä ja näin, että sitä rohkeutta on siellä, että nyt odotetaan niitä kahta muuta resurssia, sitä aikaa ja rahaa ja aikaa on tulossa lisää, niin kuin sanoin, että saadaan järjestettyä ja sieltä se ehkä tulee. Kyllä, mutta aika, raha ja rohkeutta, sehän on hyvä kiteytys ja Hurrikaanien tunnuslause vuodesta 1964 on ollut kyllä onnistuu. Kyllä onnistuu, joo. Niin pitää olla sanojen mittainen, että jos on silloinkin onnistunut, niin miksei nytkin. Juuri näin, kyllä. No, onko tekoälyprojekti jollain tavalla erilainen kuin muut kehittämishankkeet? On. Jokainen kehityshankehan on omanlaisensa. On määrätyt erityispiirteet, tarvii määrättyä osaamista, määrättyjä yhteistyökumppaneita ja on selkeästi niin kuin erilainen, mutta sitten joka kehitysprojektissa on määrätyt samat askeleet, mitä pitää ottaa, määritykset ja muut, että sillä tavalla voisi sanoa, että on ja ei ole tämmöinen poliitikon vastaus. Kyllä. No, liittyen tähän IT- ja tekoälykiihdyttämöön, niin minkälaista tukea ja apua se on erityisesti tarjonnut teille, mitä koet arvokkaaksi? No, nämä asiat, mitä tässä jo osittain tuli mainittuukin, että just tämä, että ei tarvitse olla suuryritys ja miljoonan sotakassa, että pystyy tämmöisiä asioita lähteä kehittämään. Että pystytään aika pienellä lähteä eteenpäin ja tämä ei ole niin mystistä ja ihmeellistä, että pitää olla foliohattu ropelilla päässä, että pystyy tähän lähtemään vaan. Ja sitä osaamista Suomessa on. Se oli niin kuin selkeä oppi tässä tämän matkan aikana. Kyllä. No, kun yritys lähtee tekoälyn matkalle, niin tietysti vision luominen on hyvin tärkeää. Ja jos matkustaisit ajassa eteenpäin vuoteen 2034, jolloin Hurrikaanit on 70-vuotias yritys, ja katsot sitä liiketoiminnan kehittymistä, niin mikä rooli tekoälyllä on ollut siinä? Ainakin tukitoiminnoissa mä olen hyvin varma, että sitä tulee muuallekin kuin Hurrikaaneille, just näihin tukitoimintoihin, palkkahallintoon, myyntiin, laskutukseen, että se tulee automatisoitumaan ja robotit tekemään isosti tämmöistä yksinkertaista toistotyötä, missä robotti on parempi ja ihmisiltä vapautuu sitä resurssia. Mahdollisesti, jos oikein niin kuin rohkeasti mietitään, niin myös siellä ydinliiketoiminnassa on jotain. Mä uskon, että jotain tähän kuvan tulkitsemiseen ja siihen puoleen tulee aivan varmasti isoja kehitysaskeleita. Siitä mä olen aivan varma. Hienoa, Kim. Paljon kiitoksia ja onnea ja menestystä vision toteuttamiseen. Kiitoksia. Tämä on Tekoälytöissä podcast, joka on toteutettu tekoälyinnovaatioekosysteemillä kilpailukykyä PK-yrityksille eli AIT-hankkeessa. Euroopan aluekehitysrahaston ja Uudenmaan liiton tuella
edistämme PK-yritysten liiketoiminnan kehittämistä ja kasvua tekoälyratkaisuja hyödyntäen. Hankkeen toteuttavat Haaga-Helia ja Laurea ammattikorkeakoulut yhdessä tiivin partneriverkoston kanssa. Lisätietoja AI-tiestä saat Haaga-Helian verkkosivuilta osoitteesta haaga-helia.fi.